määrittää niinku kolikoitten niinku mukaan, jos ei niitä saa niinku ulos mistään. Että. Siellä yhtiö määrittää nyt sen, että euro, tai se on, kolikon arvo on nyt 6,25 euroa yleisesti. Mistä se saadaan se arvo? Yhtiö määrittää se itse tällä hetkellä. Kuulostaa aika luotettavalta. Se on noussut kuukauden välein jonkun verran. Niin, mutta jos se pystyykö ne nyt määrittämään, että nyt se on 5,5 euroa ja nyt se on 6,5 euroa. Ja. Mutta niinku, eihän siinä ole niinku oikein mitään järkeä tuossa. Sitten kun se laitetaan julkiseen pörssiin myyntiin, niin silloin kysyntä ja tarjonta ihan selkeästi määrittää sen hinnan. Niin kauan kun se on nyt suljettu tuo lohkoketju ja siihen ei pääse ulkopuolisesti käsiksi, niin yhtiö joutuu määrittämään itse sen kolikon arvon. Jaha. Näin mä oon se ymmärtänyt. Korjatkaa, jos on väärin. Ja piti tämän vuoden lopulla kunnon. Ei se lähdekään sinne. Ei nyt kun ne tuplaa. Joo. Ja muuttuu niin sitä mukaan, tai vaatii niin sääntöjä muutetaan. Joo. Mutta kyllähän kun yhtiö kehittyy näin nopeasti. Myönnätkö itse tuon, että joo? Niin joutuu aika paljon säätämään. No ei se nyt miljardiyritykseltä, mä en ole ikinä kuullut, että miljardiyrityksellä olisi tollaista säätämistä, vaikka on kuinka uusi yritys. Mutta alun perin kun piti kaivaa vaan 2,1 miljardia kolikkoa ja sitten kun se muutetaan 120 miljardia kappaleeseen, niin se on aikamoinen säätö. Mut mitenkä se niinku muutos sitten? Se muutos tulee 1.10. Uusi lohkoketju, jonka pohjalta ne lohkoketju. Mikä on silloin arvo, sitä ei edes kukaan. Ei edes kukaan, ainakin se on tupla määrä, että kolikko, Niin, mutta mikä on arvo. Paljonko se arvo säilyisi sellaisena toistaiseksi? No mitenkä se arvo voi säilyä, jos ne kolikot tuplataan, niin yhtäkkiä tuplaantuu niinku sun rahojes arvoko. 100 kertaa. Niin. Tai tuplataan, niin jos se tuplaantuu, niin eihän tää niinku. Tässä on sellainen historia, mä olin tuolla Lontoossa kuuntelemassa eventtiä, missä tämä omistaja kertoi tässä yhteydessä. Nyt tässä on käynyt sillä tavalla, että yhtiö on kasvanut paljon nopeammin kuin mitä ne odottaa. Ja ihmiset on ostanut näitä isoja paketteja paljon. Ja nyt näistä olivat tulleet johtoryhmä siihen päätökseen, että 2,1 miljardia kolikkoa ei tule riittämään. Riittämään mihinkä? Riittämään sillä tavalla, että tästä saataisiin maailmanlaajuinen valuutta, jossa kaikkialla maailmassa voitaisiin käyttää tätä vankoinia ja sitten olisi valtava määrä näitä kauppapaikkoja. Muistelisin juuri silloin alun perin, kun niin Bitcoinissahan ei ole tällä hetkelläkään kauppapaikkoja, niitähän ei ole paljon mitään. Eikä tule koskaan olemaan. Tästä syystä ne päätti, että ne vaihtaa tämän lohkoketju. Eli tarkoittaa, että tämä lohkoketju, jossa nyt ollaan mukana, se tullaan lakkauttamaan ja tulee uusi lohkoketju. Joo. Jossa on 120 miljardia kolikkoa. Samalla louhintanopeus tulee 10-kertaista. Koska yksi iso ongelma, mikä nyt varmaan kaikkiakin on harmittanut se, että jos sä ostat paketin, niin splitin jälkeen laitat ne tokenit louhintaan, niin se on kestänyt 3-6 kuukauteen, niin kuin ne näkyy kolikkoon. Ja nyt tässä uudessa lohkoketjussa ne tulee näkymään 3-6 päivää, eli viikon sisällä ne tulee muuttumaan kolikkoon. Viikon sisällä. Eli jos mä ostan 1 000 euron paketin niin. Ja mä laitan sen louhintaan. Sä voit laittaa ne heti louhintaan, jos sä haluat, vaikka odotat sen splitiin. Niin ja sitten laitat louhintaan. Niin siitä sen jälkeen, kun sä laitat louhintaan, niin viikon päästä ne näkyy kolikkoon. Niin ja paljonko niiden kolikkoiden arvo sitten on? No tällä hetkellä se tieto, mikä meillä on, niin nythän tosiaan niin kuin Seppo mainittiin, niin tämä lohkoketju on 1.10. saakka voimassa, tämä kolikon arvo nousee. Ei, mutta mä ajattelin, että sen jälkeen sitten, kun on se uusi lohkoketju. Se tulee säilymään. Ei, kun sitten kun on uusi lohkoketju, jos silloin ostaa uuden paketin. Se lähtee se kolikon arvo tästä jatkamaan sitä nousua, mikä se on silloin 1.10. Ai, se pysyy arvo samana? Niin. Ja se tuplataan. Mä toivoisin, että se laskisi. Joo. Niin no kyllä sen pitäisi kaikilla järjellä sen pitäisi laskea, että tippua puoleen. Kaikilla järjellä sen pitäisi tippua ainakin vähintään puoleen. Koska silloin nämä piensijoittajat, jotka
meillä ei ole nyt käsitystä oikeaa, eli me haetaan likviditeettiä, me haetaan rahaa tälle yhtiölle niin paljon, että me pystytään perustamaan iso pankki, maailman suurin virtuaalipankki. Ja nyt ne pienet sijoittajat, jotka on Afrikassa, ne olisi köyhissä maissa. Ei niillä ole edes pankkitiliä. Kännykkä tulee olemaan meidän kaikista kovin maksuväline tulevaisuudessa. Ei tule edes Mastercard-korttia eikä Visa-korttia, ne katuaa. Eli kännykkä maksaminen tulee visiin. Joo, kyllä se on ihan selvä. Joo, ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän yhtiöllä täytyy olla likviditeettiä ja voimaa, että me pystytään perustamaan maailman suurin pankki. Joo. Se ei ole yksinkertainen juttu maailmalla perustaa maailman suurinta virtuaalipankkia. Ja siellä pitää meillä olla pääomaa. Ja sen takia mä toivoisinkin, että se laskisi tuo arvo jonkun verran, jotta ne piensijoittajat saisi niitä kolikoita enempi. Eli nyt olette nähneet varmaan viime viikkojen aikana, niin kolikon arvohan on hirveän hitaasti lähtenyt nousemaan. Jos te katsotte sitä vaikeusaste mittaria, niin sehän nousee hirveän hitaasti. Paljon hitaammin kuin mitä se nousee aikaisemmin. Ja odotusarvohan oli, että kolikon arvo voisi olla vuodenvaihteessa 10-15 tai jotain tällaista. Mutta se tuskin tulee olemaan sitten. No mutta jos se firma sen itse määrittää, niin... No näinhän ne on sanoneet silloin aikanaan, että se vaikeusaste on riippuvainen siitä kolikon tai louhinnan vaikeudesta. Ja samalla ne kulkee käsi kädessä kolikon arvo ja sitten tämä vaikeusaste. Onko se näin? Jotenkin no mutta tämä nyt tuntuu vähän niin kuin, että... mutta että joku sanoo ja joku sanoo ja... Eikö ole yhtenäistä linjaa tällä OneCoinilla? Niin, että se on vähän niin kuin joku puhuu ja joku tätä ja... Mutta toinen taas sitten, mikä on huomattu, niin jos katsotte sitä splittimittaria, niin se nousee nyt valtavan nopeasti. Splittimittari. Nyt ja onko vielä 2 viikkoa se edellinen splitti? Joo, painetta kato nousi. Ihmisellä lähtee liikkeen mukaan. Nyt ajetaan nopeasti ylös. Mahdollisimman paljon porukkaa ennen ensimmäinen 10. Mulla on käsitys itsellä, että tuo arvonnousu johtuu siitä, mitä enemmän meille tulee ihmisiä mukaan, sitä enemmän pääomaa, niin se arvo määritellään myöskin sieltä kautta. No mutta eikö se nyt pitäisi niinku markkinoilla määräytyä se, että joku haluaa ostaa kolikon tähän hintaan ja joku mitenkä normaali pörssi toimii? Niin. Eikö pörssi yleensä toimii sillä lailla, että ostajat ja myyjät kohtaan, niin silloin se arvo määrittyy siitä. Ja loppuvuonna, tänä vuonna, sinne tulee semmoinen mahdollista ulkopuoliset sijoittajat pääsee ostamaan meiltä kolikoita. Tänä vuonna loppuvuonna? Niin. Tänä vuonna loppuvuonna. 2016 loppuvuonna. Jaha. Näitä päivämääriä mä oon kuullut, anteeksi vaan, näitä päivämääriä mä oon kuullut vähän ennenkin. Lukeneet sen yhteenvedon, mitä sieltä Lontoosta oli sieltä. Niin. Joo, 2 miljoonaa. Mä uskon sitten vasta, kun mä pääsen OneCoinin kanssa rintajuttuun ostamaan autoa. Jos sulla kolikoista kertaa ajat, sä voit kolikolla ostaa. Mutta se vielä se, jos ajatellaan, että ulkopuolista pääsee ostamaan niitä kolikoita, ne ei osta yhtiötä. Yhtiöhän ei omista yhtään, vaan me omistetaan. Niin. Ja sittenhän siellä tulee se viimeinen vaihe, että kun se vapautetaan kokonaan, niin sitten se on... Niin, mutta mitenkä, siis jos puhutaan, että yhtiön arvo on noussut tonne, mutta jos yhtiö itse määrittää kolikon arvon, niin sehän voi sanoa, että se on 100 euroa, niin sitten yhtiön arvo on yhtäkkiä 20 miljardia. Eihän tässä ole niinku mitään järjen hiventä. Onko se teidän osakekauppaa? On. Eli spekulaatiohan tämä yksi osa on tärkein on spekulaatiohan perustuva. Eli sitä mitä tämä massa lähtee liikkeelle, eli mitä enemmän me saadaan asiakkaita, sitä enemmän meillä on spekulaatio, eli sitä enemmän meillä tulee uskottavuutta. Joo. Ja sen jälkeen kun vapautuu ulkoiseen kaupankäyntiin, vaikka nyt sisäinen pörssi, niin mehän tehdään kauppaa keskenämme tällä hetkellä. Niin. Niin. Mutta jos puhutaan, että yhtiö määrittää sen arvon, ja nyt on kolikoita niin, miten se liittyy spekulaatioon? Niin. Ei siinä ole mitään spekulaatiota, kun yhtiö määrittää sen arvon. Niin. Yhtiö päättää, että nyt maksaa OneCoin vaikka 6 euroa. Se, mitä massa on lähtenyt liikkeelle, mulla on sellainen käsitys, mitä massa lähtee liikkeelle. Eli ihmisiä tulee aika hyvin tällä hetkellä kuitenkin maailmalta, vaikkei Suomesta tule mitään. Joo. Miksiköhän Suomesta ei niin hirveästi tule? No, täällä ollaan vähän ussassa. Täällä ei sitä uskalla kouluttaa. Täällä ollaan kouluttaa. Ottakaa mun vaikka kaikki aineistot käyttöön ja lähtekää puhumaan näistä asioista. Niin... No joo, sä voit jatkaa, turhaa mitä tässä kinastellaan. Tämä on kuitenkin semmoinen